Esittelyssä Sefte. Uusin tuulettimemme, joka on suunniteltu alusta alkaen uudelleen. Alkaen korkeatehoisesta harjattomasta moottoristamme, joka pyörii yli 1450 rpm. Syvävetoläpän ansiosta se työntää 19 m3 ilmaa minuutissa. Laboratoriotestien ja suunnittelun iteraation avulla luotiin tähän mennessä tehokkain ilmanottolaitteemme. Tuloksena on enemmän ilmaa, joka liikkuu pidemmälle ja nopeammin. Kaikki tämä vähemmän melua aiheuttaen. Uudet värähtelymoottorimme mahdollistavat 65 astetta pystysuuntaisen ja 120 astetta vaakasuuntaisen liikkeen. Näiden yhdistelmällä pääsemme huoneen jokaiseen nurkkaan. Päivitettyjen säätimien avulla voit säätää ilmavirtaa tarkasti. Kaikki säädettävissä fyysisestä kaukosäätimestä, joka näkyy pimeässä. Ainutlaatuinen liittimemme muuttaa tuulettimen täysikokoisesta jalustatuulettimesta pöytätuulettimeksi. Varmistaa, että se sopii mihin tahansa kotiisi. Sefte. Hiljainen, lempeä ja häiriötön.